Seuraava juoksulaji on miesten 200 metriä. Ykkösradalle Yhdysvaltain Rodney Martin. Tällä kaudella 20-14. Kakkosradalle Jamaikan Christopher Williams, Edmontonin MM-kisojen hopeamitalisti 5 vuoden takaa 2019. Tällä kaudella ennätys on aivan 20 sekunnin pinnassa 20.02. Usain Bolt, Jamaika. Tänä vuonna jostu ennätys 19.88. 15-vuotiaana hän juoksee 20.58. Voitti nuorten maailmanmestaruuden siinä iässä. Francis Obiquelu, Portugali. MM-pronssimitalisti jo vuonna 1999. Tuore Euroopan mestari tällä matkalla. Hänellä on Portugalin ennätys 20.01 ja hänellä on Nigerian ennätys 19.84. Wally Spearman, Yhdysvallat, juoksee 5. rataa. MM2 Helsingin kisoista. 1990 tällä kaudella vain 100 sekunnin päähän omasta ennätyksestään. Rata 6. Esittelyn vuoroon Tyson Gay, Yhdysvallat. Tällä kaudella hirmu tulos 1970 MM4. Hän on tilasto 2 vain Xavier Carter. Hänen maanmiehensä on hänen edellään 1963. Nämä tulokset juostiin Losannessa heinäkuun 11. Rata 7. Jaisuma Saidin Dure Gambiasta 20.59, ennätys 800 parempi, asuu Oslossa ja saattaa hakea Norjan kansalaisuutta ihan lähiaikoina. Daniel Batman, Australia, rata 8, 20.45 tänä vuonna, ennätys on 100 parempi. Hyvin monipuolinen, hyvä sprinteri kaikilla matkoilla, 100 ennätys 10.19, tällä matkalla 20.44 ja ratakierroksella 45.02, mutta nyt juostaan juuri tätä keskimmäistä matkaa. Losannessa juostu kisa heinäkuun 11 oli sikäli merkittävä tämän matkan tilastoja ajatellen, että kauden kärkikolmikko Xavier Carter, Tyson Gay, Usain Bolt. Jokainen kärkikolmikosta teki oman ennätyksen siinä juoksussa ja kaikkien aikojen listalla voittaja Xavier Carter nousi kakkoseksi Michael Johnsonin jälkeen. Tyson Gay on kautta aikain 4. nopein mies tällä matkalla. Usain Boltin aika ei vielä oikeutta niin korkean sijoitukseen. Rodney Martin, Yhdysvallat, Christopher Williams, Jamaika, Usain Bolt, Jamaika, Francis Obiquelu, Portugali, Wally Spearman, Yhdysvallat, Tyson Gay, Yhdysvallat, Jaisuma Saidin Dure, Gambia, Daniel Batman, Australia. Ilman ongelmia päästiin tässäkin juoksussa liikkeelle. Erittäin hyvin aloittaa Tyson Gay, joka tulee kaarteen kaikkein vauhdikkaimmin. Pitääkö johtonsa loppuun asti on eri asia. Mutta ainakin suoran jälkeen hän on selvässä johdossa. Johtaa 2 metrillä, johtaa 3 metrillä. Wally Spearman yrittää päästä lähelle, mutta ei pääse. Gay voittaa, Spearman 2. Ja kolmostilan ottaa Usain Bolt. Ja voittoaika 19.66. Ja kun on vastatuulta suoran pätkällä 0,1 metriä sekunnissa, niin Tyson Gay jatkaa hurjaa menoaan tällä kaaren juoksulla ja suoran pätkän yhdistelmällä. Parantaa toisen kerran kaudella ennätystään nyt 19.66. Katsotaan, kestääkö se myöskin maalikameran tarkkailun. Täällä on muutamilla matkoilla nähty muutaman, jopa 300 tai 400 muutoksia suuntaan tai toiseen, mutta nyt tulee vahvistus. Tyson Gay 19.68. Se on GP-finaalien ennätys ja se on miehen oma ennätys. Ja oma ennätys paranee 200 sekunnilla. 19.68 Tyson Gay. Wally Spearman, Yhdysvallat, tämän kyseisen 2. on tässä juoksussa toisena omalla ennätyksellään 19.88. Hurjia pikajuoksutuloksia Gottlieb Daimlerin stadionilla Stuttgartissa. Kisan 3. Usain Bolt, Jamaika 20.10. 4. Euroopan mestari Portugalin Francis Obiquelu 20.26. Mutta Tyson Gayn vauhti on ollut kerrassaan hurja tällä kaudella, myöskin lyhyemmällä sprinttimatkalla. Muistamme sen, että hän on juossut 100-senkin 9.84 ja nyt 200 metrin kisassa 19.68.